Kukaan ei välitä enää yhtään mistään. Parempi kuin repisivat itsensä kappaleeksi ja mätänisivat. Teppo! Elias se tarvii sua nyt. Ymmärrät sä? Se on sun poika. Ja siinä aiemmassa jutussa nainen veti ilmoituksen itse takaisin. Missä aiemmassa jutussa? No siinä oli pari viikkoa aiemmin vastaavanlainen tapaus. Yksinäinen nainen ilmoittaa aamulla, että hänet on raiskattu. Eikä se on sitten sitä nykyaikaa, että otetaan vähän liikaa kuppia. Aamulla on pääkipää ja kaduttaa ja no sitten keksitään, että se on sen miehen vika. No siitä minä kyllä voin ottaa ihan niin kuin täyden poliittisen vastuun, että meillä on keskustassa ollut jo pitempään semmoinen linja, että sukkaa ei pidetä oikeassa eikä vasemmassa jalassa, vaan keskustassa. Mä ainakin näin sadussa harvinaisen paljon voimaa. Hyvää tahtoa. Ongelmanratkaisukykyä. Haluaa tehdä itsensä ja perheensä ylpeäksi. Samalla, ihan sama aikaan, sadun sisäinen lapsi kaipaa hellyyttä, apua, turvapaikkaa, mutta on liian ylpeä sanoakseen sen.